Lopetusasetuksen mukaan verenlaskijan tulee seurata taintumisen onnistumista säännöllisesti. Huonosti taintunut poro tainnutetaan uudelleen ennen verenlaskua. Pistokohtaa ei ole syytä nylkeä paljaksi, näin minimoidaan epäpuhtauksien pääsy ruhoon. Pisto tehdään puhtaalla puukolla. Hyvässä teurashygieniassa käytetään 2 puukon tekniikkaa. Se tarkoittaa sitä, että yksi veitsi on käytössä ja toinen desinfioituu sterilaattorissa. Teurastaja voi käyttää aina puhdasta veistä. Rintapisto on suositeltu pistotapa. Rintapistossa veitsi suunnataan rintaontelon sisään poron pituussuunnassa. Sillä avataan isot suonet, jolloin veri poistuu tehokkaasti. Pistettäessä varotaan pistämästä lavan alle tai katkaisemasta ruokatorvea. Onnistuneessa pistossa veri syöksähtää ulos. Veren virtaamisnopeuteen vaikuttaa myös tainnutuksen onnistuminen ja nopea verenlaskun aloitus tainnutuksen jälkeen. Lihan laadun varmistamiseksi veri tulee laskea pois ruhosta mahdollisimman hyvin. Poron voi pistää myös avaamalla suonet leuan alta. Teurastuksessa eläin kuolee verenlaskun seurauksena verenhukkaan muutamassa minuutissa. Veri tulee parhaiten ulos, kun poro riippuu noin 5 minuuttia ennen kuin teurastusta jatketaan. Pistäjä on teurastuslinjalla viimeinen henkilö, jota velvoittaa lopetusasetuksen mukainen osaamisvaatimus. Pistäjän tulee varmistaa, että eläin on kuollut ennen kuin sen teurastusta saa jatkaa. Kuoleman toteamisen merkit löydät laitosteurastusoppaasta. Veren talteenottoa varten pisto voidaan aloittaa paljastamalla pistokohta pienellä nahkaviilolla. Pisto tehdään putkipistimellä. Veri valuu letkua myöten säiliöön. Verta voidaan ottaa talteen myös puhtaisiin astioihin.